No niin, moikka ja tervetuloa uuden videoblogin jakson pariin. Tosissaan heräsin tossa noin 8:30 ja ehdin jo käydä ulkona Tokmannilla. Kävin hakemassa uudet bussilakanat ja uuden aluslakanan. Ajattelin vähän noita nukkumisvehkeitä päivittää. Välillä on nekin hyvä uusia, kun ne herkästi kuluu ja muuta. Ja tuli sit siinä samalla haettua aamioista. Ostin sellaisen ylihintaisen kolmioleivän, pitihän nekin nyt testaa, vaikka siinäkin meni joku 4 euroa yhteen leipään, mikä on aika järkyttävä hinta. Joo, sori. Jäätyminen tuossa äskeisessä klipissä johtuu siitä, kun mä rupesin miettimään, että tosissaan kävin Tokmannillakin, niin olisin siinä samalla voinut sieltä ostaa uusia tusseja. Mulla kyllä noita on siis vaikka kuinka paljon, mutta niitä on aina hyvä ostaa uusia silloin, kun on tullut rahaa. Joo, ei tässä oikein tullut mitään aiheita näin ennen töihin lähtöä mieleen. Palaan varmaan asiaan sitten, kun mä oon tullut töistä. Mä oon tässä noin puolen tunnin päästä lähdössä sinne. Pitäisi olla ihan rauhallinen päivä tiedossa, ainakin itsellä on suht hyvä fiilis. Niin palaan asiaan sen jälkeen, kun mä oon tullut sieltä. Ja noin. Itse asiassa mä oon ollut tässä kotona hetken aikaa, mutta tulin tosiaan tänään aikaisemmin kotiin, saatiin hommat purkkiin aikaisemmin, niin se oli ihan mahtavaa. Tuli tunti sitten nälkä, funtasin mitä söisin ja päädyin tilaan sushia itselle. Se on ehkä vähän kalliimpaa kuin tilata joku peruspizza tai tommonen, mutta kai sitä nyt kerran kuukaudessa voin vähän herkutellakin, että eipä mitään. Noin, eli tosissaan tossa on vähän porkkanoita, kasvislientä, jonka mä itse asiassa sain duunista, kiitokset sinne vaan. Vähän laakerilehtiä, sipulia, perunoita. Tässä on lihaliemikuutioita. On vähän epäorganisoitu keittiö. Tää kyllä niinku pysyy tälleen suht siistinä aina kun tekee ruokaa, mutta vähän pienehkö. Ja sitten oottakaas. Ja tässä on tosissaan lihat ja sipulit tulos. Mä vähän kevyesti näitä kypsennän tässä oluen kanssa ja suolan mustapippurin, että saavat vähän väriä. Ja nämä menee sitten pataan noiden niin kuin perunoiden ja porkkanoiden ja veden, liemiainesten ja muiden kanssa. Noin, ja siinä on meillä koko komeus niin sanotusti uuniin laitettavaksi. Mä käyn sitten tarkemmin mitä kaikkea tässä on. Sitten kun mä otan sen huomenna aamulla pois uunista, mutta jalkaa nyt vielä on kyllä aikamoinen pata. Voisi lisää enemmän noita maustepippureita vielä tuohon joukkoon ehkä, mutta tossa on jo ehkä about 7, niin mun mielestä se riittää. Noin, eli tässä olisi nyt tää pata. Tää on tosissaan ollut niinku melkein 8 tuntia uunissa. Tää tuoksu on jotain aivan mieletöntä, mikä tästä tulee, että en malta odottaa, että päästään maistamaan. Noin, pakko sanoa, että oli kyllä aivan helvetin hyvää toi paisti. Tuli syötyä muutama kulhollinen, niin ei vaan muuta kuin nostaa itselle peukku ylös. Vähän enemmän olisi pitänyt olla suolaa, mutta aivan saatana hyvää. Ja tähän mä päätän nyt, se oli mun purkka suussa, päätän tämän blogijakson tähän. Ensi jaksossa mä käyn läpi vähän enemmän taidejuttuja ja muuta.